Where are we from? Siegfried. The Earth. And when did we leave? Brunhilde. 1945. Wonderful. And where did we go? The Dark Side of the Moon. Brilliant. Tervetuloa Leffatykki-podcastiin. Airoskain ohjaaja Timo Vuorisola ja tuottaja Tero Kaukomaa. Kun aloititte tekemään tätä elokuvaa, niin oliko teillä minkälainen valmistumisaikataulu mielessä? No just tässä kuule löysin vanhan artikkelin, missä uhkailtiin sitä, että 2009-2010, se oli jotain niin kuin tosi varhaisia ajatuksia siitä, mutta siitä oli kauan aikaa sitten. Ei me koskaan luvattu mitään. Me tehtiin Star Trekin kanssa, me luvattiin joskus aikanaan, että valmistuu joskus, ja sitten se valmistui oikeasti 5 vuotta myöhemmin siitä Airoskaita tehtäessä. Todettiin, että me ei koskaan luvata ennen kuin me oikeasti tiedetään, mutta oli meillä ajatuksia siitä, että vähän nopeammin olisi tullut. Mun mielestä me luvattiin, että se on valmis ennen vuotta 2018. Ja sen eilen just niin kuin Samu ihan laittoi yhden videon, missä itse uhosin, että tämä kuvataan 2009. Tätä elokuvaa on tehty paljon verkkoyhteisön voimin. Miten helppoa se todellisuudessa on saada ihmiset mukaan tällaiseen juttuun? Ja mitä he sitten loppujen lopuksi jää käteen siitä? Jengissä on hyvin mukaan silloin, kun on avoin ja kommunikoi hyvin sen, mitä heiltä haluaa. Ja silloin, kun on kiinnostava projekti ja pystyy esittämään, että tietää about, mitä on tekemässä. Sillä tavalla jengissä on hyvin mukaan, kun muistaa koko ajan olla sen jengin kanssa, tavallaan niin muistaa pitää yhteyttä siihen jengiin. Ja se, mitä sieltä sitten loppujen lopuksi jää käteen, niin paljon resursseja, mitä ei muuten olisi koskaan voitu saavuttaa. Mutta sen lisäksi myöskin yhteisö, mikä on valmis menee vaikka niin kuin, syvimpää hautaan sun edestä, että sun puolesta, että ne todella niin kun, se jengi on sun, niin kun, sä et ole yksin tekemässä sitä leffaa, vaan sulla on niin kun 10 000-päinen jengi, joka on todella syvällä pelissä siinä, ja se on tärkeää. Se on läpi kaikki vaiheet. Se on ollut alusta pitäen se kehittelyvaihe, se on ollut tuotantovaiheessa, ja nyt on todella nasta myös huomata tässä niin markkinointi- ja levitys- ja tiedotusvaiheessa, kuinka paljon me saadaan apuja sieltä, että se on todella hienoa. Onko se sitten myöskin jatkossa teidän seuraavissa projekteissa, niin onko sellaista väkeä, että tietää, että noihin otetaan uudellekin yhteyttä ja pysyy remissä? Aivan ehdottomasti. Kyllä me niin kuin nettiyhteisön kanssa tullaan tekemään hommia. Tavallaan yhteisössähän on just se, että se ei ole pelkästään, se ei ole niin kuin projektiin täysin kiinni enää, vaan se on myöskin projektin tekijät on tavallaan niin kuin se, mihin se varsinaisesti kiinnittyy. Se jengi, mikä me tehtiin Star Trekki, niin me ollaan otettu sen mukaan Airoskaihin ja kehitetty siitä isompi jengi. Ja nyt kun me lähdetään tekemään seuraavaa juttua, niin se jengi lähtee. Ei välttämättä kaikki, mutta osa sitä jengistä lähtee mukaan ja sitten taas lähdetään rakentamaan eteenpäin isompaa yhteisöä. Että niin kun, kyllä se on niin kun semmoista hyvää tavallaan niin kun uskollisuutta löytyy jengistä. Airoskain käsikirjoitusta on ollut luomassa Michael Collins lisäksi Finlandia-palkittu kirjailija Johanna Sinnisalo. Tämä käsikirjoitustiimi on aika villi yhdistelmä ehkä. Eli kun Collinsilla on siellä taustalla muun muassa semmoinen elokuva, kun Howard Sternin intiimit osat, tämä kulttiradiojuontajan elämänkerta-elokuva. Mitenkä tällainen käsikirjoitusporukka saatiin sen jutun taakse ja miten heidän yhteistyö sujuu sitten? Alun perin se lähti liikkeelle siitä, että me pyöriteltiin tätä pienellä jengillä. Sinisalo Johanna oli tavallaan niin kuin vetämässä tätä meidän jengiä, että se oli minä ja Torssen Samuli ja sitten tavallaan niin kuin tämä meidän energiajengi, se jengi, mikä oli Star Trekia tekemässä, me oltiin niin kuin käsikirjoitustiimi, pieni käsikirjoitustiimi. Niiden kanssa Johanna vetävänä me tehtiin tavallaan ensimmäiset versiot käsikirjoituksesta. Tavallaan semmoinen niin kuin ensimmäinen käsikirjoitus tehtiin siinä. Ja sen jälkeen me lähdettiin kääntämään sitä englannin kielelle ja todettiin, että siinä kohtaa tarvitaan, että se ei menekään pelkällä käännöstyöllä, vaan että me tarvitaan siinä kohtaa niin kuin ammattilaiskäsikirjoittaja. Mä nyt ihan tarkkaan muistan, mitä kautta me törmättiin Michael Kalesnikoon, mutta Michael Kalesnikoon niin nappasi sen käsiksen, mikä meillä on, ja mä menin sitten Michaelin kanssa, käytiin sen läpi, ja niin sanotusti ei pelkästään käännetty, vaan tehtiin siitä, niin sulavoitettiin sitä tarinaa, ja tehtiin myöskin jonkun verran tuotannollisia ratkaisuja siinä, että me saatiin sen niin kuin vähän kevyemmäksi, ja ei ihan niin pitkäksi, se oli aika pitkä silloin, mitä me saatiin tehtyä aluksi, ja tavallaan sillä tavalla puristettiin siitä sitten niin kuin kasaan se lopullinen käsikirjoitus. Kalesnikohan tuli me jossain vaiheessa, oltiin rakentamassa mahdollista yhteistyötä britannialaisen tuottajan kanssa ja siinä vaiheessa hän tunsi Michaelin ja esitteli meille ja sieltä se lähti silloin.
tosin kuin Star Trekissä. Tässä elokuvassa on sitten mukana myöskin tällaisia ammattilaisia, kuten Matrix-leffasarjasta tuttu Christopher Kirby ja kulttifilmitähti Udo Kier. Eli minkälaista se hommien teko oli näiden maailmatähtien kanssa? Antako he esimerkiksi palautettu tyyli, että jossain aiemmassa produktiossa he on tehnyt näin ja näin ja pitäisi tehdä nyt sillä tavalla taas vai mitenkä? Ei oikeastaan, ne otti, ainakin mun näkökulmasta ne otti tosi hyvin vastaan sen, että tässä oli ensikertalaisohjaaja ja suomalainen tekotapa on vähän niin kuin, miten mä sanoisin, suoraviivaisempi, että tässä ei paljon kiitellä eikä pokkuroida, että silloin kun tehdään, niin tehdään ja pidetään turvat kiinni ja sitten kun... Suoraan asiaan, niin, turvat lätinä pois. Juuri näin, mutta että siinä suhteessa niin ne otti tosi mieluusti vastaan sen ja ne aina kiitteli mua silleen, kun ohjaajalta saa yleensä palautti jenkkilästä tai amerikkalaiselta ohjaajalta, niin ne on hyvin niin kuin kiittelee ja on tosi innokkaita. Tietysti me suomalaiset ollaan hyvin paljon varautuneempia. Saattaa just sanoa, että se oli ihan, sanotaan, että en kuole, jos toi päätyy elokuvaan niin kuin tämän tasosta. Niin siitä tuli kyllä vähän sanomista, että Timo, että olisikin ihan kiva, että jos sä tykkäät jostain, niin voisit sä sanoa sen vähän selvemmin, että me ymmärretään, että oliko tämä hyvä. Mutta mitäs Tero sun näkökulmasta? No mun näkökulmasta niin kuin... Tavallaan mun valitettavasti ei kertoa mitään niin kuin isoja ongelmia, koska nämä lähti mun mielestä niin kuin alusta pitää hyvin innossa ja se into kasvoi tekijässä, koska ne selkeästi piti tästä projektista piti ennen kaikkea Timosta ja työskentelystä Timon kanssa ja tavallaan tässä koko niin kuin asenteesta ja hengestä, mikä meillä tässä oli. Mulla ei semmoinen vaikutelma ja ne on ollut niin kuin tässä niin kuin loppuun asti erittäin innossa. Niin kuin Udo Kierkin, joka veti näitä pressa ja Lars von Trierin elokuvassa, niin koko ajan otti puheeksi vaan Iron Skyn siellä ja on ottanut niin tämän yhdeksi suosikkiprojektikseen selkeästi. Hieno homma. Oliko teillä mielessä vielä joku muu iso nimi, jonka te olisitte halunnut johonkin rooliin, mutta esimerkiksi aikataulusyistä ei onnistunut? No silloin kun me kastettiin meidän presidenttinäyttelijä, niin silloin meillä oli muutamiakin ehdotuksia, vähän sieltä sun täältä rapakon molemmilta puolelta, mutta ei me oikeastaan niiden kanssa loppujen lopuksi menty hirveän pitkälle, että todellisuudessa se oli sitten, ei oikeastaan jäänyt, ei ollut ketään sellaista, mitä me todella haettiin. Ehkä joku oli, ketä me tosi paljon haluttiin, mutta sitten se ei tullut, ja sitten siihen tuli joku toinen tilalle, ja se olikin parempi ratkaisu näin päin, että niin kuin... Matt Damon jossain vaiheessa julkisti, että hän haluaisi tehdä suomalaisen elokuvan, kun hänellä on suomalaisia sukujuuria. No niin, otetaan syystä, että Matt Damoniin, mutta jostain syystä ei saatu houkuteltua häntä mukaan. En ymmärrä, miksi. Matt ei sitten soittanut koskaan takaisin. Mä kyllä jätin puhelinnumeron sinne, mutta mä jäin odottelemaan, että ei se soittaa. Ehkä seuraavalla kerralla. No niin. Suomea on yritetty jo jonkin aikaa saada maailmankartalle näillä dekkarielokuvilla, muun muassa Ruotsin Vanavedessä. Mitä teidän näkökulmasta, näyttääkö siltä, että olisiko dekkarisesta skifi ja ehkä fantasia se juttu, jolla voisi olla enemmän suomalaisten, joka voisi olla niin kuin enemmän suomalaisten leffatekijöiden heiniä? Mä uskon itse, että niin kuin genre-elokuvat on se, missä Suomessa voisi hyvin löytyä. Että se oli se sitten kauhua tai fantasiaa tai skifiä tai mitä, niin musta tuntuu, että suomalainen lähestyminen genreen on sillä tavalla yllättävä, mutta samalla myöskin niin kuin sen verran täältä löytyy paljon sekä teknistä osaamista että taiteellista osaamista siihen, että pystytään rakentamaan näyttäviäkin genre-leffoja ilman ihan järjettömiä kustannuksia. Eli mulla on semmoinen haisu, että genre-elokuvat, niihin kannattaisi panostaa, koska ne on niin kuin lähtönä jo liikkuu paremmin rajan ylitte ja sieltä varmasti niin kuin löytyy se seuraava. Joo, ja niitähän on onneksi lähdettykin tekemään, että on jo muutamia niin kuin re-exportsia ja itse aikanaan tehtiin Jadesoturi, joka oli näitä ensimmäisiä suomalaisia genre-leffoja, mistä on silleen... Ja sauna on unohtamatta. Ja sauna on tehty myöskin Aiji Annilan, ja niitä on niin kuin alkanut tulemaan, ja niitä on tulossa enemmänkin, mikä on todella hieno asia, koska se on tavallaan niin kuin se, niiden niin kuin yleisön löytäminen Suomen ulkopuolelta on helpompaa sen takia, että se on niin kuin tietty selkeä lajityyppi, ja ne jengi niin kuin odottaa. Kielimuurit on paljon pienempiä, ja niin poispäin. Lisää vaan niitä. Kiitoksia. Kiitos. Dann beginnen wir mit dem Meteor-Blitzkrieg und fegen alle diese Untermenschen von der Erdkarte.
We come in peace!